Ja oikein paljon tervetuloa uuden Piiloradio-podcast-jakson pariin. Minä olen Juho ja vastapäätä pöytää istuu Suomen Pirkka-Aki-tykki Sepi. Mä hyväksyn tän. Tää on... Sä näytät, ja siis tiedätkö se meemin, kun on tiedätkö se, että we have McDonald's at home, ja se on McDonald's at home, ja se on semmosia ihan ripulin näköisiä kanapalasia, niin sit sä oot, tiedätkö, semmonen we have happoradio at home, ja sit siinä on happoradio at home, ja sit siinä on sun kuva. Jätkä näyttää ihan Aki-tykiltä, niin totta Mä mietin, että mä oon se joku yksi niistä kusisista kananpalasista, mutta mä otan tän. Sä oot ihan Aki-tykin näköinen, kun sä aina pidät tota pipoa. Siis mulla tulee joka kerta mieleen happoradio, kun mä näen sut. Happoradio. Mistäs me tänään puhutaan? Tämän jakson aiheena meillä on niinkin ystävällinen asia kuin Suomi ja sen mahtava luonto. Niin, tai sit luonto ylipäätään. Suomen luonto. Suomen luonto. Sehän typistää aika paljon, koska meillähän on maailman paras luonto. Se on kyllä totta, ja meillä on maailman parhain ilma ja kaikkea muuta vastaavaa. Maailman kyllä. Puhtain ilma, ja se on hienoa olla suomalainen. Ja se on hienoa. Meillä on oikeasti upea luonto. On, ei siitä kyllä mitään valittamistakaan. Mitä sulla tulee mieleen Suomen luonnosta? No siis, niin kuin ihan ensimmäinen asia, joka tuli mieleen. Niin. Metsä. Metsä. Minkälainen metsä? Onko kuivakangasmetsä vai tuorekangasmetsä vai... Semmoinen, tiedätkö, niinku... Mulla tulee semmoinen, että kun mä kävelisin jossain, niin kuin Suomen luonnossa, ja sieltä että tulee semmoinen... Siis mä tykkään esimerkiksi niinku... Siis keväthän on niinku mun mielestä ihan paras, kun kaikki niinku rupeaa kukkimaan ja kaikki niinku herää takaisin henkiin sieltä kylmästä hangesta ja näin poispäin. Niin se luonnon aromi, mikä sieltä hittaa nenään, niin se on jotenkin tosi jeestiä, että sä kaikki niinku puut ja... Niin. Tiedät sä niinku, siis sä tiedät sen. Joo, siis kevät on ihan niinku 5 kautta luonnon aika. Ainoa nihkeä juttu siinä on se, että keväällä ei saa kukaan happea, koska kaikilla on siitepölyallergia. Ei oo. Minä olen hieman kateellinen. Mä olen aivan, tiedätkö, silleen, että mä menen ihan morjekseen aina keväisin, kun ei henki kulje. Ei. Ja toinen juttu on se, että sit kun se rumi rupeaa sulaa, eli lumi rupeaa sulamaan, niin haisee koiranpaska. Joka tuutissa haisee koiranpaska. Siellä on ne, tiedätkö, syväjäädytetyt ne tuotteet, jotka rupeaa sulamaan ja valumaan siihen kadulle, niin se on ainoa niin kuin nihkeä juttu keväässä. Ikävää. Mut nimeäpä parempi tunne keväässä kuin se, kun sä ekaa kertaa vuodessa pääset kävelemään hiekoittamattomalla harjatulla asfalttitiellä tennareilla. Se on jumalainen tunne. Ei, siis sen parempaa ei ole. Ei kyllä niinku menee ihan maailman niinku top 5 fiiliksiin mulla. Se kun ekaa kertaa keväällä sä voit vetää ne Adidaksen lenkkarit, ne perustennarit, superstarit jalkaan ja sun ei tarvii pelätä sitä, että sulta murtuu nilkka. Niin, tai sit ylipäätään se, että sä et ole perseelläsi. Niin, nimenomaan. Ja se, että sulla on puhdas asfalttitie. Se on hienoa. Se on kyllä ihan mahtavaa. Ja siis vielä parempihan on siis niin kuin fillaroida. Tai mennä vaikka jollain, tiedätkö, tyyliin rullisilla, kun on aivan, tiedätkö, puhdas asfaltti, eikä mitään, tiedätkö, pieniä kivenkokkareita siellä sun täällä, mitkä vähänkään niin kuin aiheuttaa semmoista. Niin. Se on huvittavaa, että meillä on luontoaiheinen jakso, ja ensimmäisenä me puhutaan asfaltista, mikä ei ole millään tavalla niin kuin luontoaihe, tai niin kuin silleen, että ihmisen keksintö. Kyllä. Mulla tulee heti ensimmäisenä, kun puhutaan luonnosta mieleen, niin tuleeko sulla mieleen jotain tämmöisiä niin kuin, luonnon niin kuin nähtävyyksiä, tai jotain semmoisia, tiedätkö, kun Suomessa on niin kuin tietynlaisia niin kuin nähtävyyksiä luonnossa, niin onko sulla semmoisia niin kuin nähtävyyksiä, mitä sä haluaisit nähdä tai missä sä oot käynyt tai tämmöisiä? Siis onhan niitä kyllä niin kuin nähty. Ja siis en todellakaan ole kaikkea nähnyt, mutta siis silloin tällöin se on ihan hauskoja niin kuin tommosia pieniä yllätyksiä, että jos vaikka menee kävelle jonnekin, mitä mä nyt vaikka jos valehtelisin jonnekin puruladalle tai jotain vastaavaa. Siis semmoiset niin kuin pienet ihmeet siellä niinku, esimerkiksi just joku vaikka, mä en nyt osaa silleen heittää mitään, mutta siis
mikäköhän se sana on, mikä me ollaan joskus käyty semmosessa, mä muistan. Semmoinen, tiedätkö, onko se hiidenkirnu? Joo, siis jos sä puhut siitä, että on jääkaudella muodostunut semmoinen, tiedätkö, että kivi on pyörinyt, niin kuin siellä sulavan jään alla, kivi on pyörinyt jotain kallioa vasta ja siihen kallioon on muodostunut semmoinen onkalo, semmoinen reikä. Ne on ihan, siis ne on mahtavan näköisiä, kun sä näet semmoisen niin kuin sille randomisti luonnossa jossain kallion lohkareessa, sit sä oot vaan silleen niin kuin, että ui saakeli, tossa on tommonen. Se on kyllä makea. Ja sit on kaikki niin kuin tämmöset niin kuin, siis mä tykkään just niin kuin, kun Suomestahan löytyy nimenomaan näitä toisen maailmansodan aikaisia näitä hylättyjä bunkkereita. Kyllä. Ja nehän siis on nykyään ihan luonnon armoilla, että niin on. ne on niin täynnä kasvillisuutta ja mitä kaikkea. Ja, niin kuin, ja sitten kaikki, tiedätkö, niin kuin tämmöisiä maanlaisia, niin kuin, mikä se sana on? Luola käytännössä. Niin. Ne on tosi mielenkiintoisia. Ylipäätänsä mä en muista missä päin se oli. Jossain Uusimaalla päinhän siis oli jotain tällaisia luolamaalauksenkin tynkäsiä oltu nähty jossain. Mä oon kuullut kans. Mä oon kuullut noista, että jossakin on näitä luolamaalaus. Mä en ole ihan varma, että onko mä kuullut niinku Uusimaalta, mutta mä tiedän, että Suomessa jossain. Mulla kans herättää jotain kelloja toi niinku luolamaalaus Uusimaalla jossakin. Mä en ole ihan varma missä. Ja sitten oli kans, on makea tuolla Helsingissä päin on joku metsä. Mä en muista kuollaksenikaan, että missä päin siellä. Se on jossain siellä Jakomäki, siellä tienoilla. Siellä on joku semmoinen hemmetin kokoinen metsä, mikä on muuten täynnä käärmeitä kuulemma. Niin siellä on semmoinen ensimmäisen maailmansodan aikainen joku luolabunkkeri, mikä liene onkaan. Me käytiin joskus meidän bändin kanssa, on tässä paidassa lukee, käytiin ottamassa promokuvia muistaakseni. Meidän piti mennä, ne ei ole sieltä, ne julkaistut promokuvat ei ole sieltä, ne on tuolta Herttoniemestä, mutta meidän piti mennä, me seikkailtiin jossain tuommoisessa me ajateltiin, että hei, tuolla on tuommoinen makea luolasysteemi kuulemma, että mennään katsomaan, että mitä siellä on. Niin siellä oli joku suomalainen Blackkiss-bändi tai joku, en mä tiedä mitä ihme, ne harrasti jotain. Mä en tiedä, oliko se joku Blackkiss-bändin joku niinku promokuvaukset vai oliko se muuten vaan jotain, tiedätkö, semmoista salatiedettä harrastettiin, en tiedä. Kultti. Siis siellä oli muistaakseni 6 ihmistä. Ja niillä oli kaavut päällä. Kultti. Niillä oli semmoinen, tiedätkö, kynttilärinki. Se oli ihan semmoista kulttimeininkiä. Mä en ole siis varma, että oliko siellä joku, tiedätkö, uhrausrituaali käynnissä vai oliko siellä jonkun bändin promokuvaukset. Mä en siitä tiedä sen enempää, mutta ei menty häiritsemään, koska ei viitity ottaa sitä riskiä, että mitäs jos me ollaankin seuraavat tässä uhrialttarilla. Niin sitä ei koskaan tiedä, jos olisitte mennyt kysymään, että mitä ne pojat tällä luolassa tekee, niin se on saakeli jonkun kirouksen teille päälle langettanut. Ihan varmasti. Mutta joo, mä yhdyn noihin hiidenkirnuihin, ne on kyllä makeen näköisiä. Mä oon monta kertaa elämässäni mä olen Pihlajanmäessä käynyt, ja Pihlajanmäellä on, siis siellä on yksi semmoinen. Itse asiassa siellä on 2 hiidenkirnua, toinen on vähän pienempi ja toinen on semmoinen aika valtava. Mutta mainittakoon, että mua surettaa aivan jumalattoman paljon, kun mä käyn siellä Pihlajanmäen hiidenkirnulla, niin se on täynnä roskaa. Jengi on niinku heittänyt silleen, että se on niinku ihan kuin semmoinen luonnon oma roskis lol. Jengi heittää niinku, tiedätkö, oluttölkkeä sinne, jengi heittää niinku ihan siis mitä kaikkea roskaa sinne. Niinku mahtava historiallinen luonnon oma ilmiö, silleen jääkaudelta asti ollut siellä. Ja sit jengi on siellä silleen, että mulla on tää Twix-patukan tää roska, mä heitän sen tonne. Et sä toimi tolla tavalla oikeesti. Joo, ja sit on kans niitä älykääpiöitä, jotka päättävät ihan siis röyhkeästi vaan niinku ulostaakin. Joo, siis niitäkin löytyy tämmöisiä, et uskalla vääntää tonne hiidenkirnuun. Niin. Silleen, ai en vai, katsotaanko? Siis joo, varmasti oot kova jätkä, jos väännät aamumarsus sinne, mutta niinku, haloo. Jotkut kellot. Joo, ja jotain kunnioitusta siihen niinku ylipäätään tommoseen, niinku, se on kuitenkin niinku vuosituhansia ollut siinä. Niin silleen, että siinä on, mä en arvosta sitä, että ihmiset ei arvosta tollasta. On, ja sit hiidenkirnut on siis yksi, kyllä, mitkä siis niin kuin on tosi mielenkiintoisia, ja mä tykkään, kun niitä silleen sattumalta välillä randomisti löytyy. Jep. Oli ne sitten pieniä tai isoja. Mutta sitten on kans niinku, tällä niinku Suomen luonnosta, niin siis mä tykkään just niinku tosi sieltä semmosesta niinku, no siis itsehän olen Lapissa käynyt, ja siellä niin siellä oli näitä pieniä kukkuloita, missä näkyy, tiedätkö, semmonen, apua, mikä se sana on?
kun on niinku 2 semmoista pitkää tai isoa kukkulaa, ja siellä on semmoinen, onko se laakso? Laakso, joo. Jos on niinku kahden kukkulan välissä semmoinen, niinku, nimenomaan se on silloin laakso. On, jo siis noi laaksotkin, kun olen siis vaeltanut karhunkierroksen Lapissa, Sallassa. Oi, toi on makee. Ei ollut. Se oli elämäni rankin kokemus. On se varmasti rankkaa, mutta siis se luonto on nimenomaan siis, niin luonnon puolesta tosi sehän on siis täysin sehän on täysin suojattu. Kyllä, siis luonnonsuojelualue. Kyllä, että jos niinku, sinne uskalsit roskan jättää, niin kyllä luonto äiti kirousut. Ja siis kaikki, mitä siellä niinku Lapissa näkyi, niin se oli kyllä niinku tosi ikimuistosta nähdä. Niinku, ihan varmaan. Että niinku, kaikki just nämä laaksot, että kun katsoi sinne alas, niin siellä niinku, tiedätkö, sumu on siellä alhaalla. Ja ai hemmetti, toi on makea. Se oli tosi siistiä, ja kun pääsi kävelemään niiden isojen kukkuloiden päällä, niin näki ne auringon nousut ja auringon laskut niin kuin ihan silleen ylhäältä katsottuna. Jep. Eikö toi kun siis Lapissahan on tuntureita, mutta eikö ne niinku vähän pienemmät kukkulat, eikö ne ole nimeltänsä vaaroja? Mä oon jotenkin ymmärtänyt semmoiset, että on olemassa joku tietty semmoinen, se on pienempi kuin tunturi, mutta silloin jotenkin mä oon käsittänyt, että sen nimi olisi niinku vaara. Munkin mielestä mä oon kuullut, että se olisi tolla nimityksellä. Mutta siis kuitenkin nehän on myös isoja. On. Siis silleen niinku yli 100 metriä ihan niinku helposti. Mutta Urho Kekkosen kansallispuisto olisi mahtavan. Eikö se ole nimenomaan Urho Kekkosen kansallispuistossa? On. Joo, siis se olisi tosi makea kokemus. Ja nimenomaan karhunkierros on mulla semmosessa niinku elämän bucket listissä, että pitää siis karhunkierros Urho Kekkosen kansallispuistossa? Niin. Ei oo. Missä se sitten on? Urho Kekkosen kansallispuistohan on vielä ylempänä Suomessa. Sehän on siellä melkein... Sehän on niinku ihan hemmetin iso paikka. Niin mä oon ymmärtänyt, että karhunkierros olisi nimenomaan Urho Kekkosen kansallispuisto. Että osa sitä olisi siellä. Mut ei se mun mielestä ollut Urho Kekkosen. Ei todellakaan, ei. Voin olla myös väärässä, mutta siis kuitenkin siis joka tapauksessa haluaisin käydä molemmissa. Jos ne on eri asioita, tai siis niin totta kai ne on eri asioita, karhunkierros on karhunkierros ja Urho Kekkosen kansallispuisto on Urho Kekkosen kansallispuisto. Molemmissa mä haluaisin käydä. Ja nimenomaan mä haluaisin vaeltaa siis karhunkierroksen, niin kuin koko sen ison karhunkierroksen. Se olisi tosi makea kokemus. 91 kilometriä pelkkää metikköä. Mutta se olisi makea. Se olisi tosi makea. Siis se on kokemus, sanotaan tälleen. Se on tosi iso kokemus ja niinku, siihen totta kai täytyy ja niinku pitääkin varautua oikeasti. Ei sulla ole mitään asiaa sille ilman oikeita varusteita sinne. Meepä jollain just niillä Adidaksen tennareilla. Ei onnistu. Niin ei todellakaan, sulla on jalat rakkuloilla niin kuin ensimmäisen päivän jälkeen. No niin. Et sulla pitää olla oikeat vaelluskengät, sulla pitää olla kunnon rinkka, mikä ei niin kuin päästä vettä sisään, että sulla ei vaatteet kastu. Sulla pitää olla niin kuin ihan julmetun paljon niin kuin vaihtovaatteita ja tiedätkö semmoista niin kuin ruokaa. Siis se, mitä meille sanottiin, kun lähdettiin siis perheen kanssa sinne, niin alusvaatteita. Kyllä, vaan kyllä. Niin kuin vaihto. Jep. Et niin kuin housuillahan nyt ei sinänsä niinkään väliä ole, koska niin kuin Joo, ei sinällään siis niinku pääli niin, mutta sitten niinku aina kun tuli semmoinen mahdollinen paikka, jossa pystyi vähän huljutella varpaita jossain koskessa, niin ei muuta kuin sinne vaan ja sitten puhtaat sukat jalkaan. Ja paikat piti pitää puhtaana ja kunnossa, koska kyllä, se oli muuten todella ikävä kokemus vaeltaa, jos sulla on vähänkään. Ja siis isona riskihänähän siinä saattaa olla, kun puhutaan vaelluksesta. Ja kun Suomen maasto on tosi hankalaa tietyissä kohdissa, niin ei ihan tehnyt mieli haluta saada mitään, tiedätkö, niin kuin, että nivuset olisi tulehtunut tai mitään, koska siis se matka olisi jäänyt tosi lyhyen. Joo, ja toi on nimenomaan ihan oikea riski sillä, että jos sulla niin kuin rupeaa hiertämään paikat, niin se on ihan oikea riski, että sulla niin kuin tulee niin kuin komplikaatioita siitä, ja sit sun pitää jättää se leikki kesken niin sanotusti. On. Ja just siitä syystä mä tiedän, että se ei ole ihan just niin kuin lähitulevaisuudessa välttämättä toi karhunkierros. Mä haluaisin uskoa, että se olisi seuraavan 5 vuoden sisään vaikka. Niin kuin mahdollista tehdä. Kuulemma heinäkuu on paras aika käydä. Mutta se on myös varmaan myös, siis mä uskon kyllä, että se on niinku, ainakin niinku tolleen niinku kelien puolesta parhain mahdollinen niinku aika käydä siellä, koska siellä ei välttämättä saada niin paljon. Siellä ei välttämättä, niinku, siis ainoa mikä se on niinku nihkeetä siihen aikaan on paarmat. Mutta siis se, että mä en välttämättä myöskään halua, tiedätkö, sitä kaikista suosituinta aikaa käydä siellä. Siis nimenomaan se, että siellä on niinku ihan järjettömän paljon niitä turisteja sit, koska mä haluaisin nimenomaan nauttia siitä luonnosta ja siitä, en niistä ihmisistä siellä, vaan nimenomaan se olisi niinku luontokokemus. Siis itselläni ehkä ikimuistosi, siis sieltä on vaikka kuinka monta juttua kerrottavana. Mä voisin itse asiassa pari tässä heittää. Heitä mulle pari
tarinaa. Siis ensimmäinen semmoinen niin kuin melkein myyräkurkkas housuun tilanne oli se, että kun siis siellähän on koskia, mitkä on siis tosi rajuja. Joo. Hyvin rajuja koskia, että siitä kun meet lähelle, niin siellä ei niinku oikeasti kuulu edes omaa puhetta, että se on niin kova ääninen ja kova niinku hurja se koski. Niin siinä meni semmoinen riippusilta. Ja voin tässä vaiheessa sanoa, että sinä korkean paikan kammoisena ihmisenä, niin et menisi yli ihan hevillä. Mä olen nähnyt kuvia siitä kyseisestä riippusillasta ja mulla kurkkaa myyrä niin kuin pelkästään siitä, kun mä näen kuvia siitä, niin mä en edes halua kuvitella, mitä hirveä se kokemus on. On siis tukeva, siis tukevahan sen täytyy olla. Koska joo, ehdottomasti. Ei se nyt saa olla mikään semmoinen, että sä narun pätkillä vedetty kiinni. Ei tietenkään, mutta niin kuin silleen, että kuitenkin, koska mä näkisin alas siitä, niin se on kuulemma aikamoinen pudotus siitä riippusillalta. Se oli aika. Niin kyllä mä voisin kuvitella, että mulla olisi pikkunen jännitys siinä. On, kyllä siinä oli vähän itselläkin, kun menet sen. Ja kun siis meillähän oli silleen, että me kannettiin oman painomme verran tavaraa mukana. Joo. Plus siihen, että meillä oli yksi ruokakantaja ja sitten oli muut oltiin niinku tavarankantajia. Niin kyllä siinä tietysti vähän tuli semmoinen, niinku, että kun oltiin jo varmaan tyyliin 3 vai 2 päivää siinä kävelty, että jalat alkaa olemaan niinku sillä teinellä, että, niinku, että mitä sä teet. Mutta se on vaan tiedätkö, niinku pakko mennä. Kyllä. Niin se riippusilta oli vähän semmoinen, niinku, että nyt kun iskee tuuli, niin mä en tiedä mitä mä teen. No sit siellä vittu iski se tuuli. No niin, hienoa. No hirveä tuulenpusket ja tälleen, koska se on niin avoin alue. Totta kai. Niin, totta kai se sitten niinku myöskin tuulee. Niin olihan siinä vähän semmoinen niinku, että saakeli. Pikkusen niinku lurahti vähän silleen niinku, että ei niinku, jos jonnekin pulahan, niin en ainakaan tuonne. Jep. Ja sitten oli mä muistan se oli ensimmäinen semmoinen niinku oikeasti maja paikka, mihin me päästiin, että siis meidän nukkumapaikathan siis oli semmosia laavuja. Joo. Et niinku, no mitä me silloin sanottiin, me kutsuttiin sitä, mun isäni kanssa kutsuttiin, että nämä on ihmiskoirakoppeja. Kyllä. Koska ne näyttää siltä. Ja perkele, että oli kylmät yöt niissä, koska siis siellähän mentiin niin kuin melkein 0 asteeseen. Et ainoa lämmike, mikä siellä oli, niin oli se oma makupussi. Ja sitten aamulla, kun heräsit, niin se oli maailman paras fiilis mennä se aamu kylmyyden huurteessa siihen aamunotskille. Joo, ja tiedätkö, sulla on joku semmoinen vähän lämpimämpi fleece-takki päällä tai joku semmoinen. Ja kuksa täynnä kuksa täynnä kuppikuumaa. Kyllä, kunnon kuksa täynnä nokipannukahvia. Voi morjens. On jo aamupalaksi vedettiin kaurapuuroa tai mysliä tai nuudeleita. Siis just toi on niinku silleen, että mä tiedän, että noi on ihan silleen niinku todella voi puhua melkein epäinhimillisistä oloista, että missä siellä ollaan, koska siis silleen, että tämmöinen etelänvetelä, kun on tottunut tähän niinku yleissivistykseen tai niinku ihmissivistyksen pariin, niin kyllä se olisi mulle hetkellinen shokki, kun sinne menee. Kyllä mulla ihan pikku reflektiota varmaan tulisi harrastettua semmoisella, mutta se olisi nimenomaan hieno kokemus siinä, että mä rupeisin miettimään ehkä sillä reissulla omia, tiedätkö, elämänvalintoja ja kaikkia tämmöisiä, jos siis niin tulee semmoinen, että ei jaksa enää. On siis siellä kyllä niin kuin saa ajatella itsensä kanssa niin kuin sen koko ajan, mutta onneksi mulla oli sen verran hyvä matkaseurue sinne, että siellä oli siis siellä oli mun vaari, mun isäni ja sitten mun isoveli oli siellä kanssa. Joo. Messissä, niin se oli hyvä oikeastaan, että meidän vaari oli siellä, koska siis se on vaeltanut elämänsä. Siis se on vaeltanut sen varmaan yli 10 kertaa sen saman reitin. Niin se niin kuin ties, miten ne hommat siellä menee ja se osasi. Hänhän nimenomaan siis opetti minulle, miten esimerkiksi trangia käytetään. Joo. Se oli semmoinen, niin kuin, siis se oli kokemus, mutta samaan aikaan se oli semmoinen viikon vähän niin kuin leirikoulu, tiedätkö? Että siellä oli niin kuin, siellä oli koekkaampi henkilö, joka tiesi näistä asioista, on tehnyt tämän aikaisemminkin, niin sä vaan kuuntelit ja seurasit ja katoit vierestään. Kyllä sä aika nopeasti opit, miten sä pakkaat rinkan oikein, miten sä pakkaat makupussin siihen oikein, että se on oikeasti kunnolla. Miten sitä esimerkiksi rinkkaa pidetään oikein. Joo, ja siis kun toikin rinkka, niin kuin se, että sulla on oikein mittainen rinkka ja oikein kokoinen, tiedätkö, sun keholle, ja sä olet asettanut sen silleen, että se istuu sun keholle oikein, niin toi on niinku todella iso juttu. Ja sit mä muistan, siinä oli semmonenkin vähän humoristinen tilanne, että sen reissun jälkeen me siis mentiin hotellille, koska me oltiin tähdätty se silleen, että
perjantaina ollaan niin kuin vaellattu se loppuun. Joo. Et perjantai on vähän niin kuin semmoinen loppukiri. Joo. Ja sitten lauantai ja sunnuntai, niin tiedätkö, kun pääset ekan kerran hotellille, Joo. niin kaikki ne, tiedätkö, siis Herran Jumala, että ihminen oppii arvostamaan posliinipönttöä esimerkiksi sen tai viikon lakanoita. metäs. Niin kyllä lakanoita. Ja suihku. Ja sitten siihen päälle, kun pääsit vielä saunaan pesemään sen kaiken hien ja ton kaiken niin kuin lian pois, niin se oli kyllä aivan mahtava fiilis. Niin sen jälkeen, kun me päästiin hotellille, niin me mun isäni kanssa keskusteltiin siitä, että kun siis meillä oli järjestyksessä silleen, että se mun vaarini kulki edellä, sitten tulin minä, mun broidi ja sitten mun faija oli pitämässä niinku peräkanaa siellä. Joo. Niin hauskintaan tästä tekee sen, että niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että me kaikki kannettiin meidän oman painomme verran tavaraa siellä. Joo. Kaikki mitä piti ottaa mukaan, niin silleen oma paino verran. Joo. Niin mun isäni kirosi sitä, että hän kantoi pikkusen enemmän kuin yksikään teistä. Sitten että sä on niinku pakannut niinku tarpeeksi tavaraa, niinku, Niin. että ei mitään ylimääräistä. Se on vaan silleen, ei hän pakannut mitään ylimääräistä, mutta kun hänen piti noukkia jonkun tavarota siitä keskellä matkaa. Niin, että sieltä oli joku tiputellut silleen Hannu ja Kerttu tyylillä, niin Kyllä, kuin, että löytää että siellä oli kuule lakanaa ja ei lakanaa, kun siis makupussi tulee puolitangossa rinkkaa ja sitten on kumisaappaat levinnyt sinne, niin sieltä se sitten noukki ne sieltä ja ei ollut mun tavaroita. Mä olin pakannut mun rinkan ihan oikein, mutta se on vähän isoveli oli vissiin sitten vähän huomaamattomasti pakannut rinkan, niin sieltä se sitten noukki ne sinne omaan rinkkaansa kesken matkan varran ja sitten taukopaikoilla oltiin silleen, niin tää on muuten sun. Totta kai. Sitten on vähän semmoinen nolompi story mulla sieltä, siis mitäköhän mä olin sitä alle 15-vuotias, kun mä sen olin, että kyllä siinä rupesi, tiedätkö, vähän niin kuin konseilla kesähelteillä, niin siinä rupesi vähän niin kuin, tiedätkö, mielikin vetää niin kuin ihan omaa flippiinsä. Ei siis, en mitään vuoripeikkoja nähnyt tai mitään tommosia, vaan me pysähdyttiin, mä muistan sen laavupaikan nimi oli Ketunpesä. Mä oon kuullut tosta paikasta. Se oli tosi hieno, siellä oli siis ulkohuussi, joo. Laavu, notskipaikka, tosi se, että semmoinen niin campfire kuin voi olla, että se on niin hyvin kivillä vuorattu, ja se oli täydellinen avonuotio. Joo. Semmoinen aivan täydellinen, ja sitten siinä on semmoisia puupölkkejä, missä voi istuskella ja paistella makkaraa ja keittää kahvia pannulla ja tämmöistä. Ja se matka jatkui semmoiselle pienen kukkulan päälle, mihin me sitten jatkettiin matkaa. Ja me oltiin aikaisemmin huomattu, koska meitä oli vastaan kävellyt siis varmaan 10 poroja. Joo. Ja sieltä vanhat kunnon pettewit tuli vastaan ja ei mitään, ne oli ihan chilleen. Ne vaan käveli ohi, ne ei pelännyt tai mitään, ne vaan käveli niin kuin mitkäkin maantien omistajat sille, että ketäs helvetti te ootte täällä. Oliko yhdelläkään punainen nenä? Ei ollut. Ai eli ette nähnyt Petteriä ei, siis? Ei ollut pettewi siellä, mutta niin. Sitten se matka jatkoi semmoisen kukkulan päälle. Ja mä olin laskenut mun rinkan alas, että okei, että nyt pidetään safkatauko. Joo. Mä olin purkamassa sieltä olinkohan se nyt jotain kaurapuuroa tai jotain vastaavaa. Sitten mä nopeasti vilkasin sinne, koska pitihän sitä nyt pällistellä, että missä ollaan. Joo. Onko täällä mitään tekemistä? Kyllä. Mä vilkasin nopeasti sinne kukkulan päälle, niin siellä seisoo poro. Aivan. Mut koska se on kukkulan päällä, ja oli muuten iso. Iso poro, oikeasti todella iso. Joo. Niin mun automaattinen reaktio on se, että mä huudan koko poppoille, että kattokaa, tuolla on vittu hirvi. Sitten mun faija kääntyy kattoo sinne, mun ukki kääntyy kattoo sinne, kaikki kääntyy kattoo sinne. Se on poro vittu ääliö. Mut toisaalta... Sitten mä olin silleen Mut toisaalta hyvin ymmärrettävä sekaannus. Siis mä opin, tää on nyt niinku silleen, että niinku vähän nolottaa myöntää tätä, mutta mä opin hirven ja poron eron vasta silleen niinku oikeesti niinku 15-vuotiaana oikeesti. Koska mä olen eläessäni kyllä poroja nähnyt, koska olen Rovaniemellä asunut. Mutta niin kuin just silleen, tulossa tämä mies Rovaniemeltä ei tunnista poroa. Siis ihan mun mielestä täysin ymmärrettävä sekaannus. Eikä siis silleen, niin kuin, kyllä mä olisin varmaan tehnyt ihan täysin saman siis virheen. joo, se on se oli se ensimmäinen reaktio, kun näkee semmoisen jumalattoman kokoisen eläimen, semmoisen ison kukkulan päällä, aivan jumalattoman isot sarvetkin vielä. Joo. Ja totta kai
Sepi 12V on silleen, kato vittu hirvi. Niin, ja siis sanottaisiin, että se olisi ehkä vielä nolompaa, jos olisit huutanut, että varokaa karhu. No joo. Että siihen, että niinku tommonen sekaannus, kun olisi tullut, niin se olisi ollut vielä vähän Siis niinku sekään ei itse asiassa ole ollut mahdoton tilanne, koska siis karhun kierroksellahan siis siellä on villieläimiä. Onko sulla, tiedätkö, semmoinen, onko sulla esimerkiksi vaikka kokemusta ihan siis perustiäkkö silleen niin kuin, kun mekin asutaan semmoisessa alueessa, että on metsää, ja Suomessa kuitenkin aika iso osa Suomesta on metsää, niin silleen, että tiedätkö, ihan johonkin tiedätkö, takapihametsälle menee vaan seikkailemaan ja katsomaan, mitä sieltä löytyy, että niin kuin, onko tommosesta niin kuin metsäseikkailusta ylipäätään vaan niin kuin kokemusta? Kyllähän sitä silloin penskana tuli tosi useasti just niin kuin jotain majoja tehtyä jonnekin meidän reunuksille tai jonnekin ihan niin kuin umpimettään mentiin vaan niin kuin kavereitten kanssa rakentamaan jotain keppimajoja ja jotain tuommoista, mutta sitten tälleen vanhemmalla iällä niin noi niin kutsutut takapihan metät, niin kuin kokemus on se, että niin kuin, et yleensä mä tiedät, just jollain Google Mapsilla katson, että olisiko siellä jotain kivan näköistä luontopolkua tai jotain niin, sellaista. Kyllä. Niin sittenhän me, tai minä, tai jos nyt saan siihen jonkun mukaan, joka nyt haluaa, jaksaa, niin kyllä. niin lähteä sitten käppäilemään se ja katselemaan, mitä sieltä niin kuin löytyy, koska siis kyllä. Joskushan nuo luontopolut saattaa yllättääkin, että sä kävelet jonkun jumalattoman kokoisen mäen yli ja yhtäkkiä siellä on joku lintutorni, että sä pääset vielä korkeammalle katselemaan jotain maisemia. Niin, siis silleen, että tommosia yllätyksiä voi tulla niin kuin metästä vastaan. Mikä se oli, kun muistan, kun me käytiin silloin, olisiko se ollut Lammassaaressa, kun me käytiin? Siellä on muun muassa pari hassua lintutornia Lammassaaressa. On, ja Lammassaari on kyllä hieno paikka. Niin kuin se on upea ja niin kuin yksi mun mielestä Helsingin hienoimpia niin kuin luontonähtävyyksiä. Mä en ihan hirveästi Helsingin luontonähtävyyksiä muuta kuin ne hiidenkirnut Pihlajanmäessä ja siellä jossain Jakomäen vieressä on se joku luola siellä metsässä ja sitten on just toi niin kuin Lammassaari. Tossa on about niin kuin Helsingin luontonähtävyydet, mitä minä tiedän. Mä en ihan hirveästi, ja toi Seurasaari on toinen. Mä en tiedä luokitteleeko mä sitä luontonähtävyydeksi, mutta se on myös, siellä pääsee luonnon ääreen kivasti. Et kuitenkin vaikka puhutaan Helsingistä, joka on kaupunki, niin sielläkin pääsee tolleen niin kuin luonnon lähelle. Ja kun Lammassaaressa, varsinkin mä haluaisin käydä Lammassaaressa silleen, että siellä on niitä lampaita. On, viimeksi ei ollut. Niin, viimeksi ei ollut. Niin mä haluaisin päästä sinne silleen, että oikeasti pääsisi niin kuin näkemään niitä lampaita ja vaikka silittelemään niitä lampaita ja ruokkimaan niitä lampaita vai heinillä ja muulla. Itse asiassa olihan siellä lampaita, mutta ne oli siellä jossain. Ne oli piilossa. Ne oli jossain aitauksessa tyyliin. Ne oli siellä aitauksessa ja ne näkyi niin pienesti siellä, että siellä näkyy vaan semmoisia pieniä lumipalloja, että ei me niinku ihan metrin päästä lähdetty katsomaan, mutta kun ei päästy. Niin, mutta kun mä tiedän, että se on kuulemma, tääkin on taas tämmönen, että tää on huhupuhetta, mä en tiedä, että pitääkö tää paikkansa, kun en ole omin silmin nähnyt, mutta se on kuulemma semmoinen paikka, että ne lampaat siellä myös viihtyy silleen ihan niinku silleen au naturel, niin sanotusti, että niillä ei ole mitään niinku aitauksia siellä tai muuta vastaavaa. Se on saari, mihinkä ne sieltä pääsee. En mä tiedä, pystyykö lampaa tuimaan, kun niillä on niin hirveä määrä villaa, että jos ne kastuu, niin nehän hukkuu. Niin en mä usko, että ne on niin tyhmiä eläimiä, että ne lähtee kokeilemaan. Mä muistan, se oli siistiä kävellä sen niitä pitkospuita pitkin sinne Lammassaareen, sitä peltoa pitkin. Se on niin makea, kun se niinku sä vaan häviit sinne. Niin, kun se on joku, siis onko se sitten jotain peltoa tai kaislikkoa tai jotain, kun siinähän on vettä siinä alla, ei niin se muuten olisi niinku pitkospuilla. Kun ne on niin kuin ihmistä korkeampia ne, ja sieltä saa tosi nättejä kuvia kaikille valokuvaajille, suuri shoutout ja suositus Lammassaaren pitkospuille, sieltä saa hienoja kuvia, ja varmasti tiedättekin tämän jo. Mutta ja myös lintubongarille, siellä kuulemma on tosi paljon lintuja myös bongattavana. Ja nimenomaan vesilintuja, ja silleen niin kuin, että siellä ilmeisesti pesii jotain semmoisia, mitä ihan hirveästi muualla pesi. Tämmöisen käsityksen mä oon saanut, mutta se on upea paikka. Onko sulla itsellä mitään sellaista niin kuin lempi? Esimerkiksi mulla on tosi montakin tämmöistä, niin kuin siis, nyt niin kuin unohdetaan ne korvet sikseen ja tälleen. Puhutaan tälleen, niin kuin, että tykkäätkö sä viettää aikaa niin kuin esimerkiksi niin kuin merellä? Tykkäätkö sä niin kuin merimaisemista esimerkiksi? Mä tiedän, että sä oot Helsingissä opiskellut, niin mä tiedän, että se meri on aika tuttu sulle. On joo, ja siis jos mun pitää sanoa joku luonnon niin kuin elementti, mitä niin kuin, tai joku luontomaisema, mikä on se kaikista ehkä rauhoittavimpia mulle, niin se on merimaisema.
Ja siis mä en tarkoita mitään semmoista, tiedätkö, että ollaan jossain, tiedätkö, niin kuin, vaikka mikä hemmetti se on Oulussa, on se iso semmoinen ranta, mistä Nallikarin ranta, niin mä en tarkoita semmosia, että niinku, tiedätkö, pitäisi olla joku semmoinen kunnon beachi, ja sit sieltä avautuu semmoinen jylhä, semmoinen iso horisonttiin menevä merimaisema. En mä tarkoita mitään tommosia, mutta just esimerkiksi me ollaan oltu paljon niin kuin Kruunuvuoren rannassa, niin kuin istuttu iltaa, katsottu auringonlaskua, kun aurinko laskee sinne Helsingin taakse jonnekin, ja siellä me vaan ollaan istuttu, kuunneltu sitä laineiden liplatusta ja niin kuin katsottu, kun lokit lentää ja pelätty sitä, että paskooko ne niskaa ja niin kuin silleen, että mutta ylipäätään niin kuin veden äärellä mulla on jotenkin tosi rauhallinen olla. Ja sen ei tarvi olla merta. Se voi olla ihan yhtä hyvin vaikka, tiedätkö, mökkilaiturilla. Kuuntelet, kun joku kuikka huutaa jossain vastarannalla ja tiedätkö, kaikki on ihan hiljasta. On joku yö. Sä katot niin kuin istut jossain mökkilaiturilla ja sä katot tähtitaivasta ja sä kuulet, kun kuikka huutaa jossain toisella vastarannalla. Niin se on todella rauhoittava kokemus. Onko mitään tämmöistä niin kuin suomalaista, siis voisi jopa sanoa, niin kuin, että se on niin kuin suomalaista, tämmöinen niin kuin luonnonterapeutti, se, että mennään mökille istumaan siihen laiturin nokalle ja tiedätkö, on semmoinen, mikä se nyt on, semmoinen iltahämärä, aurinko laskee ja siellä on tiedätkö, vähän sumua siellä järven päällä ja sieltä jostain kaukaisuudesta kuuluu, kun kuikka huutelee, niin sit sulla on joku siinä vaan istuskelet ja katselet sitä meininkiä ja vittunut siitä, kun vitikat puree. Mä tiedän pari tapausta, missä ihmisiä on ollut, tiedätkö, semmosia, että he niinku nauttii siitä niin paljon, että he menee niinku vaikka esimerkiksi silleen viettämään koko päivän vaikka jonnekin kalaan. Mun ukkivainaani on semmoinen, että hän oli semmoinen ihminen, että hänen tapa rauhoittua oli se, että hän meni kalastamaan tammukoita jonnekin joelle. Ja oli aivan hiiren hiljaa ja yksin. Tiedätkö, sen kun vaan kalasti siellä menemään ja nautti siitä luonnosta. Se on kuule kalastamisen kikka 3, pitää vaan suu kiinni ja antaa kalojen tulla rauhassa. Niin, mutta se on ikään kuin omanlainen semmoinen niin kuin luontoon yhdistymis niin kuin tilanne, se, että kun sä olet kalassa ja sä olet aivan hiljaa ja sä olet niin kuin ikään kuin nautit vaan siitä luonnosta. Se on makea kokemus, mutta kyllä todella pitkä vastaus sun kysymykseesi. Kyllä nautin merikautta vesimaisemista. Entäs itse? Todellakin. Siis mä niin kuin yhdyn tuohon sun mielipiteeseen, niin kuin, että meri on kyllä semmoinen, niin kuin, miinus sitten totta kai se merituuli, mikä siellä on, mutta jos se on semmoinen, että se niin kuin oikein lämmin kesäpäivä, niin ei se sitten haittaa, jos on vähän kylmä viimaa, jos oikein semmoinen kunnon hikipuskaa päälle, niin semmoinen oikein viileä merituuli, niin Joo, ei se siis mulla ei ole toi Kruunuvuori, vaan muistatko meidän reissun Hankoon? Joo. Mä just ajattelin, että Hanko menee mulla kyllä niin kuin Hanko menee mulla todella korkealle, kun miettii niin kuin Suomen luontomaisemia ja ylipäätään sitä, mitä on seikkailu niin kuin semmoisissa niin kuin luontomaisemissa, niin nämä Hankoreissut on mennyt mulla kyllä niin kuin todella korkealle tähän listalle, että niin kuin se on tosi makea paikka. On, ja kun me ei jakseta Juhonkaan olla semmoisia, niin kuin, että me pakataan pyyhkeet ja mitä kaikkea, että mennään biitsille. Joo, me ei olla biitsi-ihmisiä. Meillä on reppu täynnä kaikkea läskimättä ja me mennään sinne jonnekin aivan nurkkakalliolle vaan nököttää. Fiilistelemään vaan sitä niinku luontoa. Siis me vaan istutaan siellä ja syödään tyyliin jotain sipsiä ja mikä on parempaa kuin tiedätkö, kuumotellaan lokkeja. Mikä on parempaa kuin se, että sä oot jossain siellä niinku Hangon siellä nurkkakalliolla nimenomaan siellä niinku istumassa. Kaikki muut on siellä biitsillä. Sä voit olla aivan yksin tai 2 tai 3 tai semmoisessa siinä omassa seurassa. Sulla ei ole ketään muuta ympärillä. Ja sit sä voit vaan mennä uimaan siitä kalliolta. Toki en suosittele, koska voi olla niin kuin vierailla vesillä ei kannata liian niin kuin varomattomasti mennä uimaan, mutta on, ja sit se riittää, kun kyseessä on kuitenkin niin kuin meri. Jep. Niin jos vähänkään epäröit sitä omaa uimataitoasi, niin ne meriaallot nappaa aika hyvin messiin. Joo, se saattaa pahimmillaan viedä. Sä oot sen jälkeen Virossa. Mutta jos olisin biitsityyppiä, sitä joka on se nimenomaan, että mennään, tiedätkö, rannalle, otetaan pyyhkeet ja eväslaukut mukaan, ja miksi mä puhun tällä tavalla, ihan kun se olisi joku huono juttu mennä biitsille. Siis jotkut ihmiset nauttii mennä siitä, että menee rannalle oikein tolleen niin kuin kunnon turistina. Jos mä olisin tämmönen tyyppi, niin mä sanoisin, että Suomen parhaimpia rantoja, tää siis perustuu huhupuheisiin ja niin kuin muiden ihmisten mielipiteisiin. Mä en ole itse käynyt, mutta Porin Yyteri, se on kuulemma hieno paikka.
Mäkin oon kanssa kuullut, että Porin Yyteri on tosi jees mesta. Se on kuulemma ihan uskomattoman hieno paikka. Ja se on just semmoinen, tiedätkö, siellä on niinku, tai Kalajoen hiekkasärkät tai muut tämmöiset vastaavat, että noi menee niinku, ne on sitten taas sitä niinku beachimaisemaa. Mä oon Kalajoella, mä oon kerran käynyt. Siellä mä muistan, että siellä oli jonkinasteisia semmoisia hiekkadyynejä, tiedätkö, mitä on niinku jossain oikein kunnon etelässä. Niin sen mä muistan. Ihan hirveästi muuta mä en muista. Mä olin silloin tosi pieni, mä olin niinku alta 7-vuotias. Niin ihan hirveästi mä en muuta muista, mutta mä muistan ne hiekkadyynit. Mutta Yyterissä olisi kyllä makea käydä. Sielläkin kuulemma, tää on nimenomaan taas huhupuhetta, mutta kuulemma on jonkinasteisia dyynejä nähtävillä. Onko sulla mitään sellaista niinku kesä kautta talvi aktiviteettia, mitä sä voit niinku toteuttaa luonnossa, mikä on tiedätkö, niinku semmoinen, että täytyy tai voisi tehdä? Kalas motherfucking kalastus kesällä. Aivan ehdoton. Tämä kalastaminen on mennyt mulla ja sulla vähän niin kuin yli, niin me ostettiin meidän omien paikkakuntiemme Alepa kalastajahatut. Alepa kalastajahatut ja kyllä söi kala. Kyllä söi kala. Kyllä söi, se toi onnea. Ja siis kalastaminen on ehdoton. Sehän ei ole kesä eikä mikään, jos ei ui. Ja esimerkiksi tästä voin sanoa, että mä elän vieläkin 2022 talviturkkia. Mä en käynyt viime vuonna kertaakaan uimassa. Oho. Ja se on todella harmi. Mulla ei ollut aikaa. Mä olin joka päivä töissä kesällä ja mulla ei ollut aikaa käydä uimassa ja mua vähän harmittaa. Ensi kesänä sitten. Mutta kalastus, uiminen, mutta talvella toi on paha, koska niinku silleen, että mulla jotenkin automaattisesti, kun mä mietin, tiedätkö, niinku luonnossa käyskentelyä, niin mä mietin automaattisesti kesäjuttuja, koska mä harvemmin talvella kuljen luonnossa. Mutta jos mä talvella kuljen luonnossa, niin mä menen valokuvaamaan. Meinaat sä niinku, että sä kuvaat vaan niinku jotain hankia vai meneekö sä niinku johonkin valoshowhun, mitkä on järjestetty niinku pihalla vai niinku? Ei, esim. Mä niinku muistan, nimenomaan. me ollaan käyty silloin joskus Tampereella, se oli se joku Tampereen yliopisto oli järkännyt jotkut valoshowt sinne. Mä en ollut mukana silloin, mä olin keikalla. Eikö niinku sä et ollut silloin, kun sä olet keikalla? Mä olin keikalla, mä en ollut mukana sillä. Miten mä mutta muistelin, että sä olisit ollut mukana siellä? Näin se muisti pettää, mutta mä en ollut mukana siellä ja mua harmittaa vähän se, mutta siis jos mä menen kuvaamaan talvella luontoon, niin mä nimenomaan kuvaan luontoa. Toki mä haluaisin myös kuvata jotain tommosia hienoja tapahtumia tai muuta vastaavaa, mutta luontokuvaaminen on mulle tosi semmoinen rauhoittava juttu. Niin, että susta tulee talvisin niinku lintubongari ja kaikki oravat ja kaikki nää. Niin. Joo, ja se on aika silleen ketkuu mennä niinku talvella bongaamaan lintuja, kun kaikki linnut on muuttanut etelään. Niin No ei nyt ihan kaikki, mutta musta vähän tuntuu, että toi valokuvaaminen niinku talvella, se saattaa olla vähän semmoinen, tosin pitää niinku tosi aikaisin, koska meillä kuitenkin niinku on se tietty niinku aikamäärä, mitä meillä Kyllä. on päivässä valoa. Kyllä. Me oltiin tuossa mun ystäväni kanssa vähän ennen uutta vuotta. Itse asiassa ihan pari päivää ennen uutta vuotta. Me oltiin nimenomaan tuossa lähimetsässä kuvaamassa, tekemässä semmoinen niinku valokuvausreissu ihan puhtaasti. Joo. Mä lähdin 10 aamulla himasta ja mä tulin tyyliin 12 yöllä takas kotiin, koska se päivä venyi sit niin pitkäksi, että me oltiin niinku koko motherfucking päivä kuvaamassa. Joo. Mutta siinä oli niinku täyslaidallinen kaikkea sillä päivällä. Mutta mitäs sulla niinku tommosia niinku kesäkautta talviaktiviteetti, Duracell-pupuiluita? Mitä sä tykkäät tehdä? Duracell-pupuiluja. Niin, no en mä tiedä, tiedätkö, että jos sulla onkin joku salainen vuorikiipeilijä into jossakin, tiedätkö, että sä meet joka kesä johonkin vuorikiipeilemään ja silleen niinku uhkaat omaa elämää sillä, että sä meet jonnekin tonne. On siis mähän talvisin kiipeilen kerrostalon katolla ja mitä kaikki, no ei nyt sentään. Kesällä siis mulla on kans toi kalastus, kalastaminen on kyllä niinku, se on tosi semmoista niinku mielen rauhoittavaa myös, kun pääsee just niinku olemaan lähellä vettä. Ja mä oon yllättynyt, että sä et maininnut soutamista tossa, mutta soutaminen on niinku. Siis mä soutaisin kyllä, jos mulla olisi vene, mutta kun mulla ei ole. Jos mä olen, tiedätkö, jossakin mökillä, missä on vene ja mahdollisuus mennä soutamaan, niin todellakin teen. Kyllä. Se on maailman siistein homma. Paras paikka kalastaa on aivan keskellä sitä lätäkköä ja sinne niin. Siinä Kyllä. on ihan best spot. Kyllä. Toinen lempiasia, mitä mä tykkään kesäisin tehdä, on se, että itselle hittaa jotenkin se, että siis mä tykkään Podomijärvestä ihan jumalattomasti. Se on kyllä hieno. Se on tosi hieno Siis paikka. karu historiahan sillä paikalla on ja näin poispäin. Mutta siis
kun nyt katsotaan sitä niin kuin luontoa, mikä siellä on, niin sehän Niin, on kyllä. siis niin kuin, mun mielestä se on saatu jotenkin silleen tosi hyvin balanssiin se, että siellä on niin kuin biitsi, joo, ihan fine, mutta sitten samaan aikaan siellä niin kuin on luontoa silleen tosi jees. Joo, ja siis niinku, mut sanottakoon, että vaikka Bodomijärvellä on karu historia, niin mun mielestä yksi tommoinen ikävä tapahtuma ei saa mun mielestä niin kuin, tiedätkö, leimata sitä koko paikan niin kuin sitä niin kuin mainetta. Ei. Siis silleen, että Bodomijärvi on paljon muutakin kuin vaan se kyseinen niin kuin surmayö siinä kohtalokkaana yönä vuotta, en muista. Mutta niin kuin, se on hieno paikka. Ja siis sehän on Nuuksion kansallispuisto, osa sitä. Tai niin kuin sehän on siinä Nuuksion kupeessa kuitenkin. Et siinä on ihan niin kuin vieressä Kiveheiton päässä on Nuuksion kansallispuisto. Ja sitten niinku, no talvisin mulle ei nyt sinänsä, niinku, että en ole mikään mennään pillikille tyyppinen. Et, niinku, Se olisi hieno kokea kerran elämässä. Se olisi kyllä. Tiedätkö, aivan raivopakkasessa. Sä meet keskelle järveä, sä kairaat siihen sen reijän ja pilkit koko päivän. Niin. Katot mitä tulee. Tuleeko yhtään mitään. Se olisi makea kokemus kerran elämässä. Ei, no siis sieltä joko tulee tai ei tule mitään. Mutta talvisin mulle ei itselläni ole oikein silleen niinku mitään aktiviteettia. Et mä oon nykyään tosi semmoinen niinku koti-ihminen talvisin, että mä inhoon kylmää ja Miten oisit sä silleen, niin kuin, kiinnostaisiko sua vaikka talvella, tiedätkö, kun mehän tykätään mennä nuotioille ja muuhun tommoseen vastaavaan, niin jos me mentäisiin vaikka jonnekin, missä olisi laavu. me ollaan oltu, Juho. Me ollaan oltu talvisin kyllä. Ollaanko me oltu? Ollaan. Mulla on kans joku semmonen niin kuin etäinen mielikuva, mutta kun mä en muista. Mutta kun mä en siis tiedä, että oot sä niin kuin sitä tyyppiä, joka on silleen, että joo, mennään niin kuin laavulle kesken talvea. Lapsena en vipailu niin paljon, mutta tällä vanhemmalla iällä, kun niinku oikeasti jaksaa vähän olla avarakatseisempi tuon luonnon suhteen, niin sitten siinä on tullut jotenkin sellainen, että tää onkin ihan jees. Joo, mä oon huomannut ton saman. Siis lapsena mua ei kiinnostanut yhtään. Ei kiinnostanut niinku kalastaminen, ei kiinnostanut tommonen niinku rauhalli. Mä olin lapsena aivan semmonen, että pakko oli mennä niinku 100 ja 1000 niinku täysillä koko Niin semmoinen ajan. räsävilli. Joo, semmonen niinku, semmonen Duracell-pupu. Mut että mä en tykännyt tommosista rauhallisista aktiviteeteista, mutta mä oon vähän kaleviutunut. Mulla on tullut, tiedätkö, semmonen, että niinku mä tykkään tommosesta, niinku, että mennään niinku nuotiolle ja ollaan vaan niinku rauhassa ja silleen niinku. Meillä on maailman paras luonto. Meillä on. En valita. Joku päivä voidaan tehdä luonto part 2, missä puhutaan niinku ylipäätään sit niinku koko maailman luonnosta. Siitä, että tiedätkö, mitä on niinku, kiinnostaako jotkut luontokohteet tiedätkö, ulkomailla. Joku päivä voisi tehdä semmoisenkin jakson sitten. Se olisi kyllä ihan kova. Ja mikäli siellä kuuntelijana olet nyt tarkkakurvaisena ollut, niin voit myös siis ihan laittaa viestiä tai kommentoida siitä, että onko Suomessa jotain semmoista paikkaa, missä nyt tässä nyt ei mainittu sitä, että missä sinä oot käynyt ja haluaisit käydä, tai niistä ulkomailta Joo, siis jotain luonnonpaikkoja. Hyviä luontokohteita saa kyllä ehdottaa tonne niin kuin kommenttiosioon. Joko Spotifyssa taitaa pystyä kommentoimaan nykyään, tai sitten YouTuben puolella on ihan peruskommenttikenttä. Meillähän voi myös niin kuin slaidata IGDM ja lähettää sähköpostia ja muuta vastaavaa, mutta siis saa ehdottaa hyviä luontokohteita. On, me otetaan tavoitteeksi siitä, että me Juhon kanssa tehdään pieniä kesäretkireissuja, jos on semmoisia kohteita, mitä ei olla kuultu ja ovat jossain siinä niin kuin, ei nyt missään 800 kilometrin päässä. Ihmiset, arvostakaa Suomen luonto. Käykää luonnossa, se on hieno kokemus. Ne videopelit kiinni ja ulos. Koskekaa nurmikko. Kiitos. Kiitos.